Siilijärven kilpailun jälkeen viikko starttasi treenien merkeissä Alavuudella. Oli ekaa kertaa täällä nyt ajamassa ja vähän treenaamassa tulevia SM-kisoja varten. Varikolla oli myös tosi makeat puitteet meille kuljettajille ja apujoukoille. Kannattaa ihmeessä tulla tänne treenaamaan. Torstaina käytiin Lyytin kanssa treenaa Kokkolassa. Oli hyvin tekninen rata, joka oli kyllä tosi hyvää treeniä tulevia kisoja varten tuonne Tornioon. Siitä matka jatkuskin Kalajoelle, jossa mä yöpysin ja tein romanttisen illallisen kotarin kanssa. Hyvin nukutun yön jälkeen matka jatkui kohti pohjoista ja kisapaikkaa, eli Tornion motocross-rataa. Vielä perjantai-aamulla, kun lähdin siitä Kalajoelta, niin kävin Oulun kautta Teräsrengas Oy:llä vaihtamassa nopeasti uuden nappulan eteen, niin saatiin kunnon pidot sitten Tornion kisaa. No Haaparannan kauttahan kisapaikalle mentiin, ja kisapaikalla perjantai-illalla niin varikon kasaus, ja sitten käytiin vähän käveleen rataa. Lauantaina itse olin ihan katsojan roolissa, niin mulla oli aikaa vähän kuvailla, ja seuraavissa klipeissä mä näytänkin, että mitä kisapäivä sisältää kuskille. Jokainen kuljettaja ilmoittautuu kansliaan, ja sen lisäksi pyörä sekä kypärä ja rintapanssari on katsastettava ennen starttia. Aamulla ennen kilpailujen alkua on kuljettajakokous, johon jokaisen kuljettajan on osallistuttava. Lisäksi kerrotaan päivän aikataulu, ohjeistukset ja lippujen merkitykset. Jokaisella kuljettajalla on mahdollisuus nähdä puomien pudotus. Jokaisella luokalla on aamuisin aika-ajot, mutta sitä ennen saa ottaa yhden startin ja lämmittelykierrokset alle. Aika-ajojen kesto vaihtelee luokittain SM-luokissa seuraavasti. Aika-ajon alkaessa vihreä lippu nousee ylös ja kello lyö käyntiin. Jokainen kuljettaja ajaa mahdollisimman hyvän kierrosajan. Aika-ajojen kierrosajat määrittävät kuljettajien puomipaikat ennen starttia. Jokaisella kuskilla on mahdollisuus mennä tekemään itselleen puomipaikka, eli valmistella se ennen starttia. Aika-ajojen tulosten mukaan puomipaikka valitaan kuljettaja kerrallaan, kärkikuski edellä. Puomipaikan valinnalla voi olla isokin merkitys erää varten. Vihreä lupalippu antaa luvan startin alkamiselle. Lähtölaskenta voi alkaa, 15 sekunnin kyltti kääntyy alas ja 5 sekuntia starttiin. Ja näin ensimmäinen erä starttaa. Jokaisessa luokassa erän kesto vaihtelee. Ensimmäisten kierrosten aikana tungosta on, mutta pikkuhiljaa kierrosten aikana se väljenee. Radan reunalta löytyy ratavarikko, jossa on kilpailijoiden mekaanikot ja apujoukot. Viimeiset 2 kierrosta on ajettava, jotta maaliin päästään. Jokainen kuljettaja ajaa päivän aikana 1 aika-ajon ja 2 erää. Lähtöhän tapahtuu samalla tavalla molemmissa erissä, mutta puomipaikkaa ei ole pidettävänä samana, jos ei kuljettaja niin itse halua. Kilpailupäivä päättyy tietenkin palkintojen jakoon. Lauantaipäivä on vaan fiilistelty ja katseltu kilpailuja ja katsottu taas vähän kuskia ajolinjoja ja millaiseksi rata muuttuu tuossa päivän aikana. Ja on ollut kyllä ihan mielenkiintoista ja opettavaista taas seurailla sitä. Huomisesta vähän fiiliksiä, niin avoimin mielin lähdetään tonne radalle ja aika-ajoissa olisi tarkoitus saada vaan just tasainen ja hyvä kierrosaika. Ja en ole tällä radalla ennen ajanut, joten vähän uusi tuttavuus tuohon huomiselle. Mut käydään vielä tuossa illalla kävelee rataa läpi ja tutustumassa siihen, niin eiköhän siitä muistu mieleen ja ihan tyytyväisin fiiliksin sinne huomiselle päivälle mennään. Muistaa vaan pitää kaasun auki, niin siellä on aika pehmeät hiekkaa paikoittain, niin sillä sitten mennään eteenpäin. You ready? Let's go! Ja ihan ok fiilis. Harmittaa vähän toi ponderi ei nyt ihan toiminut tuossa aikana, niin kaikkia kierroksia ei näillä kyllä saatu katsottua ponderin lukemiin, mutta no, siellä 17, siinä on niinku 7 kuskia 4 sekunnin sisällä, eli meitä on siinä ihan hyvä ryhmä, että ollaan aika tasaista väkeä, niin mennään kattoo eka erää, että otetaan hyvä lähtö ja mennään tekemään parhaamme.
Eka erä on nyt ohi ja startti oli ihan ok, pääsi siihen 10 paikkeille ja sit meni ihan hyvin tasaisia kierroksia alle. Sitten pääsi pari ohi, niin olin sit siellä 13 aika pitkään, kunnes yhteen kurviin pyöräsammu pääsi 1 ohi, niin tipuin siellä 14 ja ajoin siinä sitten ihan loppuun asti. Sitten näkyisi 1 kierroksen kyltti, niin puolessa välissä kierrosta niin pyöräsammu kurviin ja ei enää lähtenyt käyntiin. Ja sitä yritin jonkun aikaa sitten saada käyntiin, mutta ei lähtenyt ja erä jäi sit siihen. Oli tosiaan vikakierros, niin voin sanoa, että jonkun verran potutti. Ja sitten aloitettiin pyörä tähän varikolle ja nyt katsottiin, niin toi startti on sieltä, kun tuohon moottorin kylkeen napauttaa, niin lähtee käyntiin, mutta muuten se startti ei oikein pyöri. Että vähän huono tuuri, että just nyt sit mennään kakkoserään ja toivotaan, että pyörä ei sammu. Nyt on suihkussa käyty ja vähän syöty ja matka kohti Varsinais-Suomea saa alkaa pohjoisesta. Ja ihan hyvin on matka taittunut kisapäivän jälkeen. Mä ajattelin, että mä en jaksa ajaa kuin ehkä 2 tuntia, mutta on täältä jo tultu aika monta tuntia alaspäin. Ja ihan uskomaton fiilis tosta kakkoserästä. Harmittaa, etten kuvannut heti fiiliksi erän jälkeen, mutta kyllä edelleenkin hymyilyttää. Siis tasasta hyvää ajoa, on siis supertyytyväinen tuohon kakkoserään. Tosi hyvä lähtö, tai on itse tyytyväinen. Pääsi hyvin lähtöön niin kuin tavallaan kurviin sisään ja kurvista ulos ja sitten siihen ekalle hyppyrille niin 4. oli kyllä siinä kohtaa aika makea fiilis ja yritin vaan pitää ajatukset kasassa ja jatkaa eteenpäin. Just oli aika rajulla patilla koko rata ja muutenkin niin kuin, että paljon niin kuin muuttunut ekaa erään nähden, mutta jotenkaan mä sain silti tosi hyvän rytmi siihen rataan. Tykkäsin tosta niin kuin hiekkaradasta ja jotenkin kun se meni vielä vähän haasteellisemmaksi. Siinä oli kyllä siis tekemistä, ei se todellakaan, siis se ei ollut helppo, ei todellakaan. Mutta se, että pääsin hyvin sisään siihen rataan ja sain pidettyä ajo yllä, kunto riitti hyvin, siitä tuli ihan superhyvä fiilis, jaksoin rutistaa vielä niin kuin viimeisissä kierroksissa. Ja toi ihan superhyvät apujoukot kannustamassa, se oli ihan parasta nähdä siinä ratavarikolla porukkaa kun tsemppaa ja huutaa, niin siitä saa aina lisää voimaa. Ja maaliin tultiin 9, mikä oli kyllä ihan uskomaton, ei mennyt itekään uskoa sitä vielä siinä maalihyppyrillä. Ja elämäni paras sijoitus tähän mennessä, nämä oli nyt 4. SM ja ihan superhyvä fiilis, top 10, että se nyt ei ollut edes tämän kauden tavoite mutta tää oli ihan positiivinen ja kiva yllätys tähän väliin ja vähän piristää ja antaa energiaa sit treenata lisää. Ja haluan tässä kohtaa kyllä kiittää kaikkia tukijoita ja varsinkin nyt tää 3 viikon rutistus tuon reissun päällä on ollut aika kova. Haluan kyllä jo tosi kovin kotiin ja omaan sänkyyn nukkumaan tämän kaiken jälkeen, mutta siis on ollut opettavaiset viikot, siis MX-liiga Vantaa, Siilijärvi ja nyt sit Tornio ja vielä treenit noissa väliviikoilla, niin ollut kyllä makea pari viikkoa painaa tien päällä ja ajaa motocrossia ja siistiä ollut. Ja en kadu, että on lähtenyt ja ihan super onnellinen siitä, että kauden alussa tämän reissun tänne pohjoiseen ei pitänyt vielä olla mahdollinen just resurssien vuoksi, koska kustannukset tänne ylös lähtee reenaan ja kisaan, niin
vaatii vähän järjestelyitä, niin superhyvä fiilis, että tää onnistui reissu, en kadu yhtään. Ja että sai ton ekan erän jälkeen nyt vielä tässä Tornion kisassa vielä noin hyvä fiiliksen tuohon loppukisaan ja saa hyvin mielin lähteä ajelemaan kotiin päin, niin on kyllä uskomaton fiilis. Ja se, että iso kiitos kaikille apukäsille kisapaikalla. Tässä kun on yksin reissun päällä nyt ollut, niin apukäsiä on tarvittu ja ei tässä lajissa yksin pärjää, se on ihan fakta. Niin ihan super iso kiitos kaikille, ketkä on ollut tuolla varikolla tsemppaamassa ja auttamassa ja neuvomassa, niin iso kiitos. Vihdoin ollaan kotona ja ihan super ihana fiilis olla kotona tämän reissun jälkeen. Laskin just 18 päivää tuli oltua reissussa. Pari yötä nukuttiin hotellissa, mutta muuten mä nukkusin tuossa pakettiautossa. Ja hyvin tuli tämän parin viikon aikana kokemusta lisää. Ensinnäkin kilpailuista, 3 kisaa, 3 viikkoa ja hyvää treeniä siinä välissä. Käytiin Alavuudella ja Kokkolassa treenaa. Niin monta rataa lyhyessä ajassa tullut tutuksi nyt ja saanut vaan lisää kokemusta, koska sitä tarvitaan, koska pyörän päällä tunteja ja sanotaan niin kuin vuosia ei ole paljon, niin tää oli tosi hyvä tämmönen tiivis treenijakso ja kisajakso tähän väliin. Tosiaan noin 3 tuntia tuossa meni äsken, kun purkasin autoa ja vähän putsailin autoa ja huolsin pyörän ja pyykkiä olisi vielä vähän pesemättä. Ja pyörästä sen verran, että näillä näkymin vika on nyt löydetty, eli starttimoottori on vähän sökönä, niin se lähdetään tosta nyt lähti tilaukseen ja lähtee vaihtoon. Ja toivotaan sen jälkeen, että pyörä pelittää hyvin ja katsotaan, jos me saadaan pyörä kuntoon, niin voi olla, että ensi viikolla puomi kaatuu Raumalla. Tosiaan tuli Raumasta sen verran mieleen, että jos vähänkään kiinnostaa motocrossi ja kilpailut ja haluat tulla paikan päälle katsomaan, tai jopa puomin taakse kisaamaan vähän pienemmällä kynnyksellä vaikka toppi D-luokkaan, niin ihmeessä lisenssit ja vakuutukset kuntoon ja puomin taakse, jos treeniä on takana. Niin elokuun eka viikon loppu eli ensi viikolla, niin Rauman MX-liiga, niin ihmeessä paikan päälle joko yleisöön tai miksei sitten kisaamaankin, niin nähdään siellä varikolla.